oli häiritsyksen särö. Tai taas se creaky. Vitu creaky. Niin kuin... Antaa pojan soittaa, kun se tykkää siitä. Hyväkin. Kaus on 2 tuntia, mutta kiitos nyt tuolla. Joo, 2 tuntia tulee kohta täyteen. Taas se jäi vielä alalle 9-6. Onko melkoinen jätki? Olet niin kaunis. Mä tuli ihan kaunis. D-eksi. Tää on mieletön fokustus. Joko katkeilee ääni tai sitten se ei mene oikein se blam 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 blam. Kello on 4:30 aamulla. Se vieläkin kilkuttaa. Hetki. Nyt se on. Kiitos.